Okei, ilmoitusta. Joulusarjaan tulee muutos. Mä en enää voi kuvata joka päivä videoita ja joka päivä julkaista niitä, koska mä en jaksa niin paljon tätä duunia vielä. Mä oon tälläkin hetkellä todella todella väsynyt. Joten mä julkaisen vielä tähän loppuvuoteen pari MyWeek-videota ja jotain vlogivideoa, jotka sitten koostuu noista päivistä tästä loppukuusta. Joten niiden tekemiseen menee aikaa, niin toivon mukaan mä saan ne. Mutta ensi vuoden puolella sitten tulee aivan uutta settiä.